Moro. Mä oon Tere Sammalahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet veikkaus vyyhden viimeisimmistä käänteistä. Kun tässä olisi niin kuin muutakin hommaa, mutta kun veikkauksesta tulee joka päivä jotain. Ennen se oli joka kuukausi, nyt sitten se oli joka viikko ja nyt se on lähes niin kuin joka päivä. Nyt eilen Suomen Kuvalehdessä julkaistiin tämmöinen artikkeli, toimittaja Mikko Niemelä on tehnyt ansiokasta työtä, jossa kerrottiin, että veikkaus on kestinyt päätoimittajia, erilaisia mediavaikuttajia, mediayhtiöiden johtajia, toimittajia, olympiakisoissa, Lapin matkoilla ja näin päin pois. Ja nyt veikkaus ei suostu julkistamaan niitä nimiä, joita tämä valtion monopoliyhtiö on käyttänyt erilaisissa korruptiokökkäjäisissä. Ja tästä aivan niin kuin uskomatonta, että nyt niin kuin näyttää, eikä tämä mikään uusi juttu ole, että veikkaus on vaikuttanut mediaan. Onhan näitä juttuja nyt tullut siis aikaisemminkin, josta siis käy ilmi, että veikkaus hyvin avokätisesti kestitsee erilaisia mediavaikuttajia, edunsaajajärjestöjä, poliitikkoja, virkamiehiä ja näin edespäin. Mutta tämä alkaa niin kuin mennä niin härskiksi, menihän se härskiksi jo aikaa sitten, mutta nyt näitä vasta niin kuin paljastetaan ilmeisesti isolla kädellä. Ja ongelma tässä on se tässäkin jutussa, että ne ihmiset, jotka on käynyt näillä korruptioreissulla, on edelleen merkittäviä mediavaikuttajia tässä maassa. Ja jos vallan vahtikoira onkin vallan sylikoira, niin me ollaan aika helvetin vakavassa tilanteessa meidän demokratian avoimuuden suhteen. Ja nyt näyttää siltä, että veikkaus ei yksinkertaisesti ole luovuttamassa näitä tietoja siitä huolimatta, että se on selkeästi järjestänyt tämmöisiä ilmaismatkoja ihmisille, päätoimittajille, toimittajille, journalisteille. Ja no katsotaanpa. Aikaisemmin Yle raportoi tästä, että viestintäkonsultit Riikka Kämppi ja seurantoimittaja Matti Rämö otti tähän samaiseen asian kantaa, että veikkaus yrittää vaikuttaa toimittajiin. No sitten Paatero ilmoitti, että hän selvittää, että voisiko veikkaustulojen kutistumista kompensoida uusilla peleillä tai nettipelaamisella. No siis tämähän tietenkin käy siinä mielessä järkeen, että jos valtionyhtiön tuloutusvaatimus pysyy edelleen samana, niin sittenhän sitä rahaa pitää saada jostain. Mutta silloin on ihan turha viisastella siitä, että veikkaus jotenkin ehkäisee rahapelihaittoja. Koska jos on pakko saada ihmiset pelaamaan enemmän, jotta saadaan lisää rahaa, niin eihän se ole mitään pelihaittojen ehkäisyä. Tämä on käsittämätöntä, että tämmöisen monopoliyhtiön niin kuin veikkaus, jonka tehtävä olisi mukaan vähentää pelihaittoja, niin sille on asetettu tuloutusvaatimus, että sen täytyy tehdä reilu miljardi vuosittain massia poliitikoille eteenpäin jaettavaksi. Tämä on ihan niin kuin Paatero ei vaan niin kuin ymmärtäisi, mistä tässä asiassa on kyse. No sitten, SCP:n kansanedustaja ja Veikkauksen hallintoneuvoston puheenjohtaja Jukka Gustafsson sitten ilmoitti puolustavansa Veikkauksen hegemoniaa silleen, että arpajaislakiin pitäisi kirjata Veikkaukselle mahdollisuus blokata suomalaisten nettiliikennettä ulkomaille. Ja tämä menee aivan käsittämättömäksi, että mieluummin puolustetaan Veikkauksen monopolia rajaamalla suomalaisten yksilönvapauksia kuin keksimällä tälle monopoliyhtiölle jonkinlainen, esimerkiksi purkamalla se tai keksimällä jonkinlainen muu järjestelmä, jolla tämä rahapelien asia saataisiin hoidettua. Mutta ei. Niin kuin mieluummin mennään seuraavaan. No sitten kävi ilmi, että Veikkauksen pelitilien kautta pystyy pesemään rahaa. Tämä Martin Paasi oli siirtänyt omalta tililtään rahaa Veikkauksen pelitilille ja onnistunut siirtämään ne sieltä vaimonsa tilille. Kuinka helppoa ja yksinkertaista siihen nähdään, että pankit on aivan hirveän syyni alla rahanpesun estämiseksi. Niin Veikkaus, meidän valtion monopoliyhtiö on luonut järjestelmän, jolla rahanpesu käy käden käänteessä. Noin vaan. Ei minkäänlaista ongelmaa. Mulla on täällä hirveä määrä linkkejä, jotka mun pitäisi niinku käydä läpi, mutta kun tässä tosiaan olisi vähän muutakin hommaa. Sitten on tämä ikuisuusongelma, eli Veikkaus
ei halua luovuttaa tietoja poliisihallitukselle. Siis poliisihallituksella on oikeus, koska se valvoo Veikkausta, saada näitä tietoja, mutta Veikkaus ei niitä toimita. No sitten on alaikäisiin kohdistuva mainonta ja mainonta yleisestikin, josta Veikkaus on saanut vaikka kuinka monesti raippaa. Täällä kaikki nämä lait. No sitten oli tämä, mitä monesti Veikkauksen toimitusjohtajien ja varatoimareiden ja muiden Veikkauksen puolustajien toimesta toitotettu, että Veikkaushan siis ei päätä, mihin nämä rahat menevät. Ja nyt on tullut täältä menneisyydestä näitä vanhoja haamuja kummittelemaan, jossa Veikkaus on nimenomaan yrittänyt vaikuttaa siihen, että keille näitä rahoja jaetaan. Ja erityisesti urheilijoiden keskuudessa Veikkaus on pitänyt hyvää huolta siitä, että kuka tahansa suomalainen urheilija, joka on tehnyt mitään yhteistyötä ulkomaisten peliyhtiöiden kanssa, suljetaan maajoukkueesta ulos eikä hälle anneta rahoitusta. On ihan turha väittää, etteikö Veikkauksesta yritettäisiin vaikuttaa siihen, mihin nämä rahat on menossa. Siis tämä on aivan... Ja poliitikot tietenkin puolustaa. No onneksi nyt on ilmoittautunut muutama kansanedustaja, jotka tätä vastustaa, mutta silti kahden käden sormilla laskettava määrä. Muut on hiljaa ja varsinkin hallituksesta ollaan hipi hiljaa näistä asioista. Se on kyllä täysin käsittämätöntä. Siis tämä on aivan jumalauta neukkuhommaa. Eihän tässä ole mitään järkeä, että meillä on tämmöinen monopoliyhtiö, jonka korruptiolonkerot yltää kaikkialle yhteiskuntaa aina mediaa myöten. Ihan mafiatouhua. No, näistä asioista mun pitäisi kirjoittaa myös Liberaan. Ehkä näistä pitäisi tehdä jotakin analyysiä tällekin kanavalle, mutta on vähän hommaa. On vähän hommaa jo pelkästään näissä, ja sitten pitäisi tehdä nämä ihan oikeatkin työt tästä välistä. Mutta tässä tämmöinen niin kuin nopea katsaus siihen, että mitä tässä viime viikkoina Veikkausvyydessä on tapahtunut, ja koko ajan tulee lisää. Tämä on aivan naurettavaa touhua, ja tämä pitäisi saada loppuun. Mutta se on kansanedustajien homma, että tsemppiä vaan sinne Arkadianmäelle, koettakaa hoitaa homma kotiin. Ei mulla tällä kertaa sen ihmeempiä, palataan ensi kerralla asiaan, se on moro.